Dodisarpetemora ja nyt jatkamme Platinum Nuzlocke mäiskintää ja viime kerralla jäätiin siihen tilanteeseen, että meillä oli tällainen tiimi löytyy murhamyyrä, löytyy motoriittaa, löytyy kepäkiä ja nyt se olisi sitten niinku tarkoitus painua tonne. Okei, se on vaan niinku Orenburg City. Ei niinku kerrota mitään muuta ihme. Tää on Orenburg Gate tän paikan nimi. Joo. Ainakin uusi kouluttaja, joo. Tässä on sulle yksi lahja. Ja mikäli tää nyt lagaa jostain syystä tää peli, niin mä hetkeksi paussaan, kun mä vaihdoin yhden asetuksen. Niin mikäli se vaikuttaa tähän paljonkin, niin... No, en ainakaan vielä dramaattisesti, jos se näyttää tuolla kaupungissakin vielä ihan hirveältä, niin sitten mä vaihdan sen asetuksen takaisin. Kun mä yritin saada sitä vaan paremmas, mutta saatto mennä huono osakaan huonommaksi. Mutta se selviää kohta puolin. No niin, Quick Lowhan on tosi tärkeä tässä vaiheessa. Meneekö... No ei mennyt ihan once. Joo. Okei, kyllä tää aika paljon paskemmaksi muuttuu. Mä toivon, että se olisi ottanut ehkä. Mutta ei sitten. Saadaanko kuitenkin leveli? Joo! No, melkein ainakin. Ja sinänsä ihan jännä pointti, että kun mietin tossa yhdessä vaiheessa aikaisemmissa jaksoissa, että... Että mikähän vesipokemon tulee mukaan ja näin poispäin. Niin meillähän tästä hetkellä tässä kentällä on se vesipokemon. Täällä on se water-tyypin kuitenkin. Mä olin jotenkin unohtanut kokonaan. Mut kuitenkin en mä tälle surffia jo opettaa, et tästä tulee ihan fyysinen tappokone, et mä aion opettaa jollekin muulle sit surffin. Mut jo pitää ihan pien paussin niinku saman tien mä vaihdan asetukset kohille. No niin, nyt hommat jatkuvina, asetukset vaihto takas kohille ja näyttäis saman tien olevan taas ennallaan. Olisin toivonut kyllä, että olisin saanut vielä vähän paremmaksi, kun mikäli muistelisin oikein, niin kuitenkin kun pelasin sitä Whitein läpipeluuta, niin silloin mulla oli vielä toi kone pahemmin jumissa kuin tällä hetkellä. Tietysti on tää nytkin silleen, että tää alkaa olla aika täynnä kaikkea tavaraa. Mutta nyt tuota C-asemaa on tyhjennetty aika paljon, niin mun mielestä se pitäisi vaikuttaa edes vähän tähän koneen toimintaan, että on päivitetty kaiken maailman ajurit ja kaikki mahdolliset. No, ei nyt loppujen lopuksi hirveesti tähän vaikuta, mutta kun mun muistaakseni se White kuitenkin toimi silleen, että se ei No ei tääkään nyt tällä hetkellä sitten. Et ei sit vaan kannata vaihtaa noita asetuksia hirveesti. Sieltä tulee Geodude, joka onkin vähän väärää sukupuolta nimestä päätellen. Ja otetaan toi nyt messiin, mut en aio kyllä ottaa tiimiin, koska... No, mä tein itseasiassa kerran... Mulla on kai viimeisessä, mä pelasin Platinumia niinkun DS:llä, joo, niitähän pelatakin monella muulla tavalla. Mut siis, siitä on jonkun aikaa, kun mä viimeisessä vetässyt Platinumin läpi, niin taisin ottaa silloin ton Piplupin starteriksi. Ja sitten nappasin täältä mukaan Geodudin. Niin mä en ois voittanut edes toka... Mä ajattelin, että nyt mä en ota Staraptoria. Mut mä en voittanut tokaa saliin ilman tota Staraviaa, niin mun piti nappaa se. Elikkä... Sinänsä ihan jännä, että toi... No toi Geodude oli sit loppupeleissä ihan jees, kun sille sai ton Rock Polishin, Earthquake ja Stone Age ja Explosionin, mutta Explosion onkin vähän kyseenalainen juttu tässä meidän Nuzlockessa, mutta että en ota hirveen mielellään Ground ja Rock Pokemonia, koska se kuitenkin niin helposti, jos kellään on minkään asteen superia siihen, niin kun yllärillä vaikka, että jos vaikka ollaan... No joo, en mä mitään Mr. Mimea vastaan totees pelaisi, mutta että siltä saattaa löytyä joku Magical Leaf. En mä tiedä löytyykö sen tässä, mutta jos löytyy, niin... Just joku tollaan ylläri-isku, jos jollain on laittu joku ihan paska Watergunikin, niin se saattaa tappaa sieltä tämän... Joo, nyt keksitäis tälle joku jännä nimi. No joo, ei mulle tullut kun... yks nimi mieleen ja... No en mä tää tullu kuitenkaan käyttämään, niin se nyt loppujen lopuksi niin... ultimaattista merkitystä, se nyt on Dudette. Ja koska tää tuli heti jotain hienompaa? No, eipä oikein. En mä kyllä... Tää pyrin, että en ota. Onpas hyvin selitetty tätä Krobattia tiimiin, kun se kuitenkin oli tossa Soul Silverissa jo. Mut jos tää menee siihen, että mä en saa mitään tiimiä sen takia, että se on ollut joskus muulloin jo, niin... Sitten täytyy kyllä ruveta ottamaan jotain sellaista
En osaa saalille. Siellä onkin Jakopotti, mitä kuuluu. Päästiin vihdoinkin tänne. Olet hidas kuin aina. Selvä. Nyt oikeesti. Joo, joo. Toi miettii, että onkohan toi salijohtaja yhtä kova jätkä kuin sen isä. No ton isä on Battlefrontierin tyyppi, niin mä veikkaan, että toi Roark ei mahtaa sille kyllä yhtään mitään. Ja sitten Geden hiilämässä, jonka jälkeen me pitää mennä tuonne kaivokselle, koska ilmeisestikin Gym-liideri on kadonnut sinne ja sitä vastaan ei pääse ottelemaan ennen kuin on käynyt siellä kikkailemaan. Mutta ennen sitä käy vähän pyöristäs kaupungilla, koska täältä sai ihan 100% varmasti jotain tavaraa, kun täällä kävi. Tässä paikassa plus sitten saattoi olla jotain muutakin. Joo, miten ois? Ei sitten. Yläkerrasta ainakin saa viimeistä. Sieltä saa joku pokepallon. Olisiko ollut Great Ball tai sitten joku muu vastaava. No se selviää ihan kohta. Nyt nää niinku rupes näyttää sieltä, nää antaa joku jotain. Joo, no niin, sieltä löytyy. No niin, hei, anna tavaraa. Kiitos. Ja tääkin kertoo vaan, että joo, miten toi hiilikaivos toimii. Kiinnosti.org. Nyt lähdetään ulos täällä. Ja sitten, mitäs kaikkea meillä on vielä? Tänne museoon, siellä ei saa mitään. Tuolla on Route, heti pitää käydä Pokemoni. Mitäs täältä? Mitäs täällä on tarjolla? Roark on kova jätkä. Joo, selvä. Okei, toi tykkää vähän niinku jostain kovemmasta tavarasta toi tyttö. Selvä. Sitten kauppa. Saatko sieltä Great Balleen jo? Ja meillä onkin aika paljon valikoimaa tällä hetkellä. No niin, no kyllä me näitä on. En mä tuu näitä kuitenkaan käyttämään. Mä mieluummin levelaan sen levelin lisää, kun käytän noita X-juttuja. Jotenkin ei vaan tunnu kivoilta. Joo, no täältä löytyy sellainen valikoima, että antaaks tää mitä? Netball. No ei mulla kyllä nyt edes rahaa tommoseen. Terve vaan. Sitten. Joo, joo. Olisiko vielä jotain siistiä? Onko matchoppia minun Abraan? No, ei kyllä oo matchoppia. Olis kyllä paljon parempi, jos toi olisi ollut Kadabra, että saanut instant alakatsamin ekalle salille. Olis ollut kyllä aika kova veto. No niin, tämä kaveri. No ihan sen näkö, että ei anna mitään. No niin. Just näin. Minun lempparipokemon on Patsirus, kun se on niin turha. No niin. No niin, mä vaan arvelinkin. Se on Geodude. Onpas eeppinen. Me saatiin Heal Ball, kun me näytettiin sille Geodude. Okei. Okay. Haluuks toi siis nähdä jotain aina joka päivä kuin eri Pokemonin, vai haluuks se vaan nähdä Geodudin nytte? En tiedä, mä en oo vissiin sen ennen jutellut tolle, tai jos on, niin sit mulle ei oo ollut Geodudia. No, mikäs se mukavampi kuin saada turha Heal Ball, jolla ei tehä mitään, mutta kyllä mä jäsen myy ainakin. En mä sillä suostu mitään nappaamaan. Kannattaa kuulemma viedä salille niin monta Pokemonia kuin mahdollista. Se on vähän vaan se ongelma, että se 6 on se maksimi. Ja meillä on vaan 3, mitä me käytetään. No niin, tää on tää. Tää on mun toinen suosikki Pokepalloista. Tämä nimi on Yellow. No, mun mielestä ainakin toi on ihan totta, että jos niille antaa olla vaan sen nimen, mikä niillä on, niin se tuntuu sinänsä vähän kummalliselle. Että just niinku puhuin aikaisemmassa jaksossa sen, että ihan kun kutsuis niitä vaan Pokemoniksi. Kyllähän ne nyt on erilaisia. Blää. Blöö. Okei, nää puhuu Shineista. Itsehän en saa niitä ikinä. Vaikka pelaan niin paljon Pokemonia, mutta jotenkin käy aina huono säkään. No sitten olisi varmaan... voitaisiin sitten käydä kurkkaikaan täältä. Ja mitäs täältä löytyy?
207. Kesto on 206. Elikkä täältä saadaan napata joku ilman, että me menetään tuolta Cycling Roadin alapuolelta Pokemoni. Ja sitten ei muuta kuin tänne ruohoon ihmettelemään, ja tuolla on pokepalloja, täältä tulee mun mielestä kans kiuduutteja ehkä. Matchup! Toi mä kyllä... Mä aion ihan varmaan ottaa tän tiimi. Mä en kyllä keksinyt vielä tolle nimeen, mutta... Mä ois huolestuttanut hyvin pahasti, jos tässä on ollut... Niin kun... Female... Matchup. Siit on... No... Se vaan tuntuu niin... Hyvin väärältä. Ei nyt välttämättä vielä tuossa ekassa muodossa, ehkä vähän siinäkin. Mut sit viimeistään siinä vaiheessa, kun se tulee ne speedot jalkaa ja... Ja kuitenkin vaikka se ois... Viimeinen se pullotus ei häviä sieltä mihinkään, niin... Että sellaista, mä voisin ottaa oikeestaan mehuu tästä vähän. Yeah. No miten on? Miten on? No niin. Mä en muuten koskaan keksinyt matchupille nimeä, koska mä en oo käyttänyt sitä ikinä tyyliin. Superpower Pokemon! Do the small instage read is powerful enough easily have to throw a number of Geodude at once. Okei, okay, heittää nää numero Geodudin. Nyt me pitää keksiä tälle nimi. Joo. Mä en valitettavasti keksiä tälle mitään vähemmän miehistä, mut mun on pakko laittaa tää. Tää on Arska. Noniin. Tsekataas mitä Arska tietää. Hell yeah. Rash. En tiedä yhtään mitä meinaa. Guts. Okei, tälle ois vissiin voinut saada sen No Guardin, mutta... Vai... Tulikohan se vasta joskus myöhemmin, ei kun kyllä se mun mielestä voi saada sille. Mutta näin tällä kertaa. No nyt meillä kuitenkin on Arska. Tästä lähtee. No niin, sieltä tulee jotain muuta, mitäs ois voitu saada. Okei, okay, Ponita. No, ei paljon kaduta, koska... Itse asiassa mä olin laskenut suoraan ton varaan, että me ei tulla koskaan löytämään tommosta. Sillä, että mä otin ton... Meille ton Kepangin. Koska tässä on noin tulipokemon-vaihtoja, ja älyttömän vähiset. No Ponita ei oo mikään mun suurin suosikki, niin päätin ottaa mieluummin itsellään starteri, mikä on samantien tosi eeppinen. No niin, ja enää viimeinen silaus, se on niin siinä. Ja leveli pukkaa. Ja miten minusta oikein, vaikka tässä on vähemmän ohjelmia tällä hetkellä auki mulla, kun silloin viimeisessä kun mä rekordasin, niin tuntuu, että tää lagaa tällä hetkellä enemmän. Et mä ehkä kokeilen tehdä vielä kohti jotain. Loppujen lopuksi nyt niin ultimaattisen älyttömän mielettömän paljon väliä on tässä DS-peleissä, kun verrattuna, jos vaikka lagais noi konsolipelit, niin se saattaisi näyttää jo suhteellisen hienolta. Mä en sen ole nähnyt, että meidän animaatiot se tekee tolleen hell yeah, nostaa nuo kädet tolleen ylös. Eli täältä on saanut myös Geodudin. Mut ihan hyvä sitten, että napattiin se tuolta edelliseltä routelta, ja tässä saattaa muuten hetki vierähtää. Onneksi meillä on nopeutusnappula, TM. No joo, nosta sitä defensiä vielä pikkasen. Ei tunnu missään. Tänne ehkä murhamyyrän sattuu vähän naamariin sattua, kun pitää kuitenkin päin juosta ja... Oho, saatiin special attackia Arskalle. Mä yritin keksiä tolle jotain, mutta ainoa mikä oikeesti mulle tuli mieleen, tosta oli just niin kun... Kun mä käytin sen nimen siihen, se Bodariitan, niin oishan mulla ollut joku siihen samantyyppinen, mutta ei nyt tehdä liikaa kaikkia samanlaisia nimiä. Olihan meillä viime läpipelussakin Heinaria, ja olihan siellä ollut tommosia yksittäisiä nimiäkin, ettei ne kaikki ollut tommosia moniosaisia, ja nyt voitais oikeastaan tehdä päivän eka hyvä teko ja heittää toi Cricketot boxille. Missähän mulla on selekteistä se? Ei kun se olikin, piti panna X, haitarheilla painuu sinne pitämään penkin lämpösenä, ja olikohan itseasiassa toi Psyche-ukko se, jolle piti puhua, että mikä sun lemppari
Trainella. Mä otan Ruin Maniacina. Elikkä nyt jos menee Wifiin säätämään, niin näyttää Ruin Maniacilta. Laittais tohon vireilles sinne Global Room, mikä hitto sen oikein nimi onkaan. Mitäs nämä Team Galactic oikein on? Enpäs tiedä kyllä. Joo. No sen jää nähtäväksi. Mä nopeasti kurkkaan vielä asetukseni, palataan ajankohta asiaan. No niin, homma jatkuu aika monen kerran. Ja suurin ongelma tos äsken taisi olla, kun toi lagaili, oli se kun kurkkasin tuolta Camtasian asetuksista, niin siellä on toi, että millä FPS:llä tää rekordaa, niin se on ollut aina 15. Ja mä ajattelin, että parantuisiko se laatu, jos se vaihtaa 30, kun tää peli taitaa kuitenkin olla 30 FPS. Niin sitten ilmeisestikin se vaan huononsi tätä, joten on ehkä parempi pitäisi tossa 15, ja sitten tää emulaattori ei lagaa, kun että ottaa Capturen 30, mutta sitten tää lagaa niin paljon, että se näyttää huonommalta. Joten tää taitaa olla kyllä kaikkein parhaan vaihtoehtoja, että esimerkiksi tällä hetkellä tää näyttää pyörivän ihan mukavasti, ja Orenburg Mine, beware of busy Pokemon, mutta sit niinku jätkät laiskottelee tää. Terve vaan, ei lähdetä hakee toi itemi tuolta. Ja täältä tulee geodutteja aika paljon. Aha, subat. Mä olisin mielessäni ehkä tavallaan vähän toivonut tota Onyxia, mutta on siinä tietysti se puoli kans, että mä olisin voinut keittää sen vaan itemillä, niin siinä olisi kestänyt tosi kauan. Et mä toivon, että mä saisin Steelixin, mutta sen saa sitten ehkä sieltä Iron Islandilta. Mutta sieltäkin voisi ihan hyvin tulla toi. Mikä sitten tää muuten nyt on? Varmaan kun Graveleri hyvin todennäköisesti tulee sit sieltä. No niin, eiköhän nyt hakata tää. En mä halua käyttää mitään Great Ballia tai Dusk Ballia subattiin. Voi mulla tavallaan tarve saada tota. Mä haluan sen vaan sen takia, että mun ei tarvi enää ikinä tän jälkeen napata sitä. Kun et subati sinänsä mitään vikaa on, mut sitä on vaan tungettu joka paikkaan vähän liikaa. Selvä. Mä en kyllä keksi tällä hetkellä mitään muuta nimeä tänne kuin reissumies, mutta en mä käytä samaa pistä. Laitetaan vaikka, no tätä mä nyt leikkaan, mietitään nopeasti joku. Vaikka joku pimeä näköön liittyvä, tai sitten leiku itse asiassa, joo laitetaan, no niin, nyt mä keksinkin sen jo. Batman. Maila mies. Ja sillä ei tulla tekemään kyllä mitään, ellei käy niin, ettei saada mitään muuta fly-pokemonia, niin sit meidän täytyy yrittää keittää tuo Crobatiks tai vähintään Kolbatiks. En tiedä, oppis Kolbat ja Fly, vai pitääks sanoa Crobat? Ehkä se Kolbat oppii jo, mä en tosiaan nyt muista. No, mut sieltä tulee Geodut, ja tää onkin ihan täydellinen mesta oikeestaan levelaatte, että koska tulee jotain Mudsporttia, voi ei nyt me ei voi käyttää tuohon sähköiskuja, jota me ei tällä hetkellä edes ole. Ja ne ei tehoa edes siihen, ei tuolle kakaralla me ei muuten puhuttu, ja se ei varmaan kyllä edes anna mitään tavaraa. Joten voitais oikeastaan laittaa pari näitä kivilihapullia tästä tippua. Ja näin. Paljon tulee ätäkkiä. Nyt, oha, defense pluska. Ei vaan niin, me tapettiin noita keuduutteja kuitenkin, niitä tulee Defense EV:tä. No kyllä se nyt tavallaan sopii, jos sieltä tulee joku flying isku joskus, niin ei nyt välttämättä ehkä yhdestä kuole, jos me nyt täällä grindataan itseasiassa. Onks tuo, osaaks nuo Onyxit mitään? Ei no, kyllä vissi edes osaa. Olis ollut vähän tuskasta kyllä kouluttaa alusta asti Onyxia. Ja sitä ei saisi niin kuin kehittää kuin vasta jollain kutossalilla, kun noin sen siitä huolimatta, että on tommonen ihan älytön mörkö ja tuollaan jättikokonen ja ihan tuollaan, siis ne vois oikeesti luulla tuohon hyvä Pokemon, niin ne vissiin oikeesti valmiiksi ties, että sille tulee tokamuoto, niin ne jotenkin tuosta aivan paskan. Mä en tajua, miten toi on älyttömän huono, kun siinä animessakin se osaa itseasiassa liikkuu tosi nopeesti ja näin poispäin, niin toinen ätäkki on ihan varmaan tämän peistaton miinus 50 tai jotain siihen suuntaan. No niin, tää Arska tulee olemaan aika
kova kaveri tuolla, no se on ihan missä vaan, mut sit varsinkin tuolla. Itseasiassa onks tää molemmat tätä mainia? Joo. Mä vielä vissiin... Eiku, en mä oo kyllä tainnut sitä. Mä oon miettinyt, pitäisikö pelaa semmosia, silloin kun mä aloitin Nuzlockea pelaamaan ekoja kertoja. Et niinku, et joka alue on oma mesta, mut sit sais periaatteessa napattua kaikki Pokemonit, kun... Täältä tulee pelkkää Zubattia, Geoduttia ja Onyxia. Niin jos on napannu jo Geoduttia, niin tulee tänne napaa tosta ekasta alueet Zubattia ja tokasta Onyxia, niin on saanut kaikki Pokemonit täältä alueelta. Niin ei siinäkään oikein oo mitään järkeä, et voi saada kaikki. Tietysti Nuzlockessahan ei sitten voi kuolla, mut... Ei siinä oo mitään järkeä, et sulla on... mahdollisuus ottaa ihan jokainen, mitä täältä löytyy. No niin, nytten ei lyödä. Ei. No niin, siis niinku tarvitsen etenkään vastustaa lyödä, vaan lyödä itseämme. Sitä mä tässä vähän niinku haen takaa. Joo, siis sen... Joo. Ne eivät olla... Motoriitallaan täällä mestas muutenkaan mitään tehnyt. Ai no niin, Arska level 10. Että se yks syy kanssa, miksi mä halusin pistää ton Arska-nimen oli, että tuli käyty eilen kattoo toi Expendables 2. Ja vaikka se nyt Arska mitenkään älyttömästi näkynyt, niin olisi kyllä sen verran kova jätkä taas kerran ja... Täytyy kyllä mennä ehdottomasti katsomaan sitten ensi vuonna, kun tulee se Last Stand-leffa, joka on Arskan... Tai Arska on pääosassa, niin on se nyt käytävä katsomassa. Sellainen, en tiedä, olisi sanonut aikaisemmin, että ketään kiinnostaakaan. Mutta että en ole nähnyt edes vielä kaikki Arskan leffoa, vaikka on kova fani. Mä en oo itse asiassa nähny vielä Terminator 2 enkä 3, mä oon nähny vaan sen 1. Mä oon kattonu ekaan noi kaikki... noi... huumorimmat... tai missä on enemmän kaikkee... sketsiä heitetään, niin... täytyy kyllä kurkkaa ne. Onhan sielläkin niitä I'll be back... ja... muita tiukkoja letkautuksia. No mä oon nähnyt vaan 1, niin 2 on vissiin aika paljon erilainen, mitä on nytten jotain pätkiä siitä nähnyt kautta kuullut, niin täytyy kyllä kurkata. Mason! What are the numbers? Joo, Black Ops. Sitten Potionia kehiin. Ja sitten, oh niin, siellä se ruorkio luurailee. Ja mä en edes tällä hetkellä tiedä, että mikä pituinen tää jakso on ollut. Mut nyt tekee kyllä mieli rekordata vielä aika... vaikka muutama jakso tähän, ainakin vielä toinen perään. Kun nyt mä sain tän tekniikan toimimaan, kun... olin itse feilannut sen, kun olin mennyt vaihtamaan... FPS 30, josta ei oikeastaan mitään merkitystä näinkin... nopeatempoiseen peliin kuin Pokemoniin. No niin, mitäs jos vaikka nyt... No ei siis, eihän me... No niin, just näin. Onneksi salimatsi ei ole kuitenkaan täällä. Me hakataan nyt sit ihan kaikki itteemme turpaa. Vetä sen vielä kerran. No niin, hyvä. Tää on vettävä Arskalla. Terve vaan. Vetä sitä nippua. No niin, super. No vetä sen nyt säkin vielä itteäsi turpaa. No niin, hyvä. Sitten takaisin murhamyyrä. No niin, seuraava. Jumalauta toi supersonic osa on ärsyttävä. Niinku Confuse Rain ymmärtää vielä niinku silleen melkein, kun se sitä osuu varmasti, että sitten myös varmaan tekee sitä Confusionia. Mut, no joo, olipas aika jännästi ajateltu. Mut toi just, että kun toi Confuse... Joo, nyt menetään sanat sekaisin, vetäis minunkin näkyy Confusion, niin toi Con... Joo voi, ei siis oo totta. Joo, kyllä se näkyy tehoset minunkin. Toi supersonic, kun siis se osumismahiski on niin pieni. Ja sitten se aina kuitenkin noilla vastustajilla osuu. Ja sitten koko ajan tulee aina lyöty velittää. No niin, meillä on karate chop, me ollaan parempi. Now! Give me the level 12! Ja nyt on aika mukavasti tätä HP:tä. Onks täällä enää mitään muuta jäljellä? Onks tos vissi escape rope? Mut ei me kyllä sitä tarvita. Mä veikkaan, että voidaan käyttää vähän joku intensiivisempään paikkaan kuin tänne ekaan luolaan. Tai en tiedä, onko sitä itseasiassa tokan luola. Mut kuitenkin. Katsopas tätä. Kun käytetään salaista kykyä. Rock smash. Niin minä voin tehdä PAM! Kiveet hajoavat. Joten olen kova jätkä.
Ja jos haluat tulla matsaamaan, niin sinne vaan. Sinun täytyy voittaa salijohtaja. No, ai jos esimerkiksi mä tuun matsaamaan sua vastaan, niin täytyy voittaa salijohtaja. Mä oon lievästi pettynyt tuohon. Mehua. Noniin. On aika kunnon levelin geodultti. Onnes ne osaa vielä tollasin levelejä self-destructiin. Ja onnes tässä pelissä ei muutenkaan näy yhtä älyttömän paljon noita explosion self-destruct kavereita kuin niissä aikaisemmassa generaatiossa, kun niitä tuli Electrode ja Koffingi ja sit noita geodultteja, niin ne kaikki tykkää aina räjähtää. Joo, sovitaanko vaikka sille, että mä lähden menee. Terve vaan, tsupat. Nyt on pakko päästä hiilaamaan, ja mun mielestä tätä jaksoa on mennyt nytten joko just se puoli tuntia, tai sitten 25 minuuttia. Joten, mut jo ei pitäisi oikeastaan enää seuraavaksi mennä tonne salille, mut sen mä haluan jättää ensi jaksoon. Joten mä voisin oikeastaan tähän loppuun vetää sitä jotkut pienet levelit näille. Tai siis yhdet levelit, ei pienet, eli nyt niinku jotenkin downgradeataan näitä pokemoneja. Laitais toi motoriitta ton kärkeen, johon Arska on päässyt jo niinku kuvioihin saman tien. Ja nyt jostain syystä jäätää. Mut painotaas tänne. Ja täältähän me saatiin itse asiassa toi matchup! Now! Ja tehoskohan tää nyt. Se on kyllä, vaikka se onkin pien lisä, se että taklea buffattiin vitoskeneen, niin se kyllä sen huomaa siinä alussa, kun sillä on accuracy 100 ja power 50, niin sillä oikeesti jopa tekee ehkä vähän jotain siinä alussa. Verrattuna tähän takleen, kun onkaan tässä teho jotain uimat 35 tai jotain, että ees osu varmasti. Itse asiassa kurkataan nopeasti, kuinka paska tää on. Joo. 95 ja... voi jestas. Voi siis toisinpäin, että tuo power on 95 ja accuracy olisi 35. Se olisi silloin... osuisi varmaan yhtä usein. No kyllä tää nyt aikaa heti osuu yhtä. Ihan sopivasti, kun... kun kerran... ei kun hit... mitenköhän tää nyt oikein... joo, itse asiassa ihan kohtaan on tainnut mennä se puolisen tuntiin, niin... voisi vetää sitä tälle motoriitalle nyt... oi perkele, ei muuten... et muuten krittaile enempää. Niin vielä yhden levelin, koska sitä me varmaan tuossa salilla edes käytetä, niin ettei se nyt ihan jälkeen muista. Ja sitten ehkä noin muutkin vaikka levelille 13, niin melkein kaikille vissiin se yksi. Niin kyllähän me täällä pärjätään. Joo, tää on saman tien vaihe. Tavallaan tää skepankia ei tunnu missään. Aha, mä päätin oikein kriittinen osuma. Näin. Mitenkäs muuten, en tiedä löytyykö täältä Borderlandsin faneja tällä hetkellä katsomassa tätä, niin kun mulla on ollut mielessä, että mä haluaisin tehdä semmoisen esittelyvideon siitä. Ja jos ne, ketkä on jo faneja, niin ne nyt tietää sit pelistä jo kaiken. Mut siis, ne jotka saattais olla silleen, niin kuin esimerkiksi mulla oli, että mä en tiedä siitä pelistä mitään. Sitten kun sitä vaan kokeilin, se oli ihan uskomattoman hyvä peli, ja se on top 3 tai top 2 niin kuin mun Xbox-peleissä tai niin kuin oikeastaan peleissä yleensäkin. Se on ihan mielettömän hyvä peli. Niin mä haluan sitten tehdä jonkun esittelyvideon, mutta mä en ole ihan varma, että mitä se pitäisi toteuttaa. Koska siinä on 4 hahmoluokkaa. Ja mä oon pelannut vaan yhdellä ja kokeillut ihan vähän toista. Niin mä pystyis kertomaan hirveästi niistä muista hahmoluokista. Ja silleen, että... kyllä sitä kaikki tietoa saa, kun katsoo netistä, mutta mä haluaisin tehdä sitten jonkun videon. Et. Ja oikeastaan mulla tekisi mieli tehdä jossain vaiheessa läpipelukin siitä, mutta toi Borderlands 2 on tulossa tossa ensi kuun puolella, joten välttämättä Borderlands 1 ei tulla läpipeluuta näkemään, kun ne... tai ehkä joskus myöhemmin, miksi ei. Mut tekisi mieli kyllä pyörää tästä Borderlands 2 sitten vaikka ton... mä heti kun sitä ainakaan ite pelaillut, mut sitten noitten Pikminien ja tän Platinum Nuzlokeen jälkeen vaikka sen White 2 kanssa ehkäpä samaan aikaan. Että miltäs tuo kuulostais, kun mulla on jotenkin sellainen fiilis, että täällä on hirveen FPS
vastaista porukkaa, että aina kun on upannut jotain kodia, niin tosi usein on silleen, että blää. Ja striimissä, kun pelas hetken MV3, niin kaikki silleen, paska. Paitsi joku muutama satunnainen tyyppi. Terveisiä teille, jotka jaksoitte katsoa, että että onko se sitten niin kamalaa, että mä teen jostain pelistä, missä ammutaan, kun siinä on kuitenkin muuta kuin siinä tehdään questejä, itää luuttia ja kaiken näköistä. Mun mielestä siinä on niin kuin tosi monipuolinen, vaikka niin kuin pääpaino onkin tavallaan pelkästään ampuminen, niin siinä on niin paljon kaikkea kehitettävää ja muuta, niin mä kyllä tykkään pelailla sitä kovasti. No niin, vielä yksi matsi tällä. Ja sitten mä itse asiassa tainnut aika useinkin kehittää ton mun starterin aina valmiiksi tolle salille, koska silloin se menee tosi helposti, kun me saadaan toi fighting-isku. Joten jos se saa siellä siinä ekas matsissa siinä salilla, en mä käyttäisi sitä, jos se ei olisi jo kehittynyt. Ja mä en ole tätkään millään superii tonne, joten mun ehkä täytyy kehittää se, että mä pärjään siellä. Tää oppi rolloutin, joka toimii Defense Curlin kanssa mukavasti. Ja pitää vaihtaa tolle. Nyt ne on kivasti. Hieno, kun tää ei osu millään iskulla kunnon. Mutta, no itseasiassa nyt tää on tainnut mennä vähän päälle puoli tuntia, mutta mä haluan mieluummin hoitaa tän nopeen level-sessioon loppuun tässä jaksossa, kun et aloitetaan ensi jakso silleen tosi eeppisesti, että no niin, nyt jatketaan grindaamista. Joo, kuulostaa tosi hauskalta. Ois pitänyt muuten niissä Pikmin-jaksoissa sanoin silloin aikaisemmin tällä viikolla, että ois pitänyt niitä mynttoneita käydä ostamassa ja itseasiassa kävinkin ruokakaupassa eilen, mutta en mä sit muistanut ostaa niitä ja nyt taas piti köhiä. Se on tosi ärsyttävää, kun köhii videon aikana ja sitten mun täytyy etsiä ne kaikki kohdat sieltä ja leikkaa ne pois. Tai yrittää mahdollisimman paljon saada niitä pois sieltä, kun se kuulostaa tosi ärsyttävältä. Ja jos ei muista muuten mikkiä, niin sit täytyy ihan älyttömästi tarkastella niitä jaksoja, että sieltä löytyy ne. Ei mä kyllä Focus Energyllä tehdä mitään. Ainakaan pahemmin. Mä ite ainakin todennut se, että mä teen mieluummin 2 karate choppia, kun käytän ton Focus Energy ja teen 1 karate chopin. Kun ei se välttämättä edes krittaa silloin. Et ei se oo mikään, no niin nyt sinun krittimais on 100. Tai mitään tällaista. Tekis käytää tohon damage. No tekee se kuitenkin, kun tää on spesiaalia. Nyt vielä raapastaa lopuksi. Tekis kyllä mieli kehittää tonne salille, mutta sitten tää menee ihan yli helposti. No, se selviää ensi jaksossa. Me jatketaan vielä täältä silloin. Sitten, se on morjes.